Olen siis Hannele Tanhua THL:n tilastot ja rekisterit -yksiköstä. Yleensä mä oon tuolla Excelien piirissä enimmän aikaa, en täällä ihmisten edessä. Ja mä tulin tänne kertomaan THL:n tilastoista ja rekistereistä. Monesti niin kuin tuntuu siltä, että ihmiset vaikka kuinka monta kertaa sanotaan, että kyllä THL paljon tietoa tuottaa, mutta sitä niin kuin ei löydä meidän THL:n sivuilta. Joten olen tehnyt tähän pienen mainospätkän. Pyydettynä. Pyydettynä. Mua pyydettiin tänne laittaa plakaattia, että eikö teillä olisi jotakin tämmöistä esittelyä, mitä voisitte tuoda, mutta ei meillä ollut, joten tulin itse. THL:n tilastot ja data. THL:n kotisivuilta, toi on tämmöinen klikkiotsikko. Sieltä löytyy tuon THL:n tilastot ja datasivun takaa, mitä me tuotetaan, eli sosiaali- ja terveydenhuollon tilastoja. Meillä ei ole tällä hetkellä sosiaalihuollosta kuin 3 rekisteriä. Yksi niistä on toimeentulotuen rekisteri, mitä mä itse teen. Ja sit on myös 2 muutakin. Mutta se jatkossa, mitä yritetään saada myös vammaispalveluista, olisi tosi kova tarve saada tämmöistä henkilötason tietoa vammaispalveluista. Koska nyt rehellisesti sanottuna meillä ei ole tietoa siitä, että kuinka paljon, ei pelkästään vammaispalveluja, vaan niin kuin kokonaisuudessaan sosiaalipalveluja ihmiset käyttää, koska ei ole hetutasosta tietoa. Mutta tämä on pitkä prosessi, me ollaan se prosessi aloitettu, ja se tulee kantamääritystyn mukaan, ja siihen päin ollaan menossa. Ja tuolta meidän tilastot ja rekisterit -yksikön, mikä on kanssa linkki, sen takaa löytyy niitä tietoja, mitä tietoja me tällä hetkellä kerätään, ja mitä me tehdään jatkossa. Ja täällä tehdään myös niin kuin paljon työtä yhteistyössä kaikkien asiantuntijoiden kanssa, ja sitten THL:n, STM:n, kuntien, että saadaan se yhteisymmärrys, että mikä on realistista, koska nyt pitää myös katsoa sitä vähän tilastoissa, että tosi paljon kaikennäköistä tarvetta, että mitä pitäisi tilastoida. Mutta kun mä oon välillä vähän huolissani kuntien, mä pidän nyt Kuntaliiton puheenvuoroa täällä, kuntien kantokyvystä, koska joka ikinen asia, mitä sinne tietojärjestelmään laitetaan, niin se maksaa. Ja nyt tiedetään kuntien taloustilanteet, niin esimerkiksi mulla on ihan suoraan sanottu, kun mä oon halunnut jotakin tiettyä toimeentulotuen tilaston muutosta, että ei voida tehdä, tai siis voitte te yrittää tätä näin, mutta kun hyvin harvalla kunnalla on resursseja tässä vaiheessa tehdä niitä muutoksia sinne tietojärjestelmiinsä. Mutta tosiaan me yritetään viedä joka tapauksessa, viedään tätä eteenpäin, koska jotakin muutosta täytyy tulla ja meillä on nyt sosiaalihuollossa myös lainsäädäntö siinä takana. Et ennen osittain tämä johtuu siitä, että ei ole ollut niin paljon sosiaalihuollosta tilastoja, on se, että meillä ei ole ollut lainsäädäntöä ja me ei ole myös pystytty keräämään tätä tietoa. Ja tuolta THL-linkin takaa tilastot ja data löytyy meidän niitä erinäisiä tilastoja. Ja se, mikä teitä varmasti eniten kiinnostaa, on noi Sotkanetin vammaispalveluja koskevat indikaattorit. Mä en täältä varmaan pysty klikkaamaan sitä auki. Pystyykö joku muu? Ei ole välttämätöntä, mutta joka tapauksessa, kun mette ton Sotkanetin haun taakse, se on Oxoposvenska, eli noihin fi Oxopo Engelska, in English too. Niin sieltä löytyy paljon vammaispalveluja, indikaattoreita. Nämä on todella sitten kaikki niin kuin lähestulkoon summatason tietoja, paitsi tietyt kotihoidon palvelujen tiedot, mutta ne on sellaisia, mitä kerätään niin kuin lähinnä nuppilukuina, ja ne saadaan sieltä tietojärjestelmistä poimimalla. Nyt kun ollaan muuten tässä kohtaa, niin tuossa on toi infotäppä. Kun ihmiset kysyy, että mitä tämä tieto sisältää ja onko tässä sitä ja onko tässä tuota, niin kaikista paras keino on käydä katsoa tuon infotäpän takaa. Sieltä löytyy se määritelmä, mitä se tilasto on syönyt sisälleen. Sieltä löytyy myös se päivämäärä, koska sitä on viimeksi päivitetty. Otetaanko sieltä joku vaikka näkyviin? Joo. Mutta joka tapauksessa, kun noita katsoo noita infotäppiä, niin sieltä saa hyvin paljon semmoista tietoa, mitä meiltä itseltä useasti kysytään sähköpostitse tai puhelimitse. Ja tuossa esimerkiksi näkyy, heti näkisi, kun olisi hyvä näkö, niin päivitetty 10. toukokuuta 2019. Niin, eli on odotettavissa, että vuoden kuluttua, nyt toukokuussa tulee seuraava tilasto sitten tuosta asiasta.
Suurin osa tilastoista tulee kerta vuoteen, mutta mä tässä toisella slaidilla kerron tuosta kuntakyselystä vammaispalveluista. Se tehdään kerta 3 vuoteen. Ja tässä on tosiaan, että kun noissa datoissa on hyvin paljon sellaisia rajoituksia, eli tiedonlaatu ei välttämättä ole aina ihan kuranttia suoraan sanoen. Suomessa on sosiaalihuollon tietojärjestelmät, ei ole niin hyvässä kuosissa kuin terveydenhuollon. Eli jotkut kunnat on ostanut parempia tietojärjestelmiä, toiset on ostanut, ne on ostanut niihin, mitä niillä on varaa ja tarvetta. Jos on 3 asiakasta, niin ei tarvitse ostaa sellaista hirveän jykevää järjestelmää. Ja me jotenkin painitaan sen kanssa paljon, että minkälaisia kuntien tietojärjestelmät on. Ja mulla on aika hyvää tietoa siitä, että mihinkään eri tietojärjestelmistä taipuu. ProConsela taipuu tähän, Effica taipuu tähän, ei taipu mikään mihinkään ja niin edespäin. Mutta voidaan mennä eteenpäin tuohon varmaan tuohon toiselle slaidille heti kun päästäisiin. Ja kolmantena hei, mä vielä sanon tätä THL-tilastojen julkaisukalenteria. Eli tuon linkin takaa löytyy. Meillä päivitetään jatkuvasti tuota julkaisukalenteria. Vuoden alusta aina laitetaan semmoinen aikataulu, että koska meidän pitäisi julkaista tietyt tilastot. Ja tämä menee melko lailla kuin juna. Jos tilasto on ilmestynyt edellisvuotena toukokuussa, se ilmestyy myös seuraavana vuonna toukokuussa. Se on se, niin kuin, jollei jotain katastrofaalista tai jotakin muuta. Kuten esimerkiksi suoraan sanoen, tällä hetkellä meillä on tuohon koronaviruksen tilastointiin perustettu työryhmä, joka vie meidän IT-resursseja. Se on ihan meille suoraan sanottu, että tämä voi aiheuttaa viivytyksiä muissa tilastoissa. Mutta pääsääntöisesti niin kuin aina samaan aikaan, että jos tilasto ilmestyy yhtenä vuonna toukokuussa, niin ei ole hyvä merkki, että jos se ilmestyy seuraavana vuonna marraskuussa. Yes. Ja seuraava klikkiotsikko. Vammaisten palvelut, kuntakysely, osaraportti ja sitten toi toinen, mitä me kysyttiin nyt tänä vuonna, oli just toi erilliskysely henkilökohtaisesta budjetoinnista. Ja toi kuntakysely on sellainen, että me tehdään se kerta 3 vuoteen kaikille kunnille. Lähetetään 310 kunnalle ja viime vuonna oli vielä 311 kuntaa ja sitten kaikki vastaa siihen kyselyyn niillä resursseilla ja tietojärjestelmillä, mitä niillä on. Ja se on semmoinen ylimääräinen kysely, mitä me tehdään harvemmin, koska suoraan sanoen mä ainakin itse tiedän tasan tarkkaan, että se on vähän hankalampi. Sieltä ei saa kaikkea tietoa niistä tietojärjestelmistä poimittua. Eli jotkut kunnat tekee ihan manuaalista työtä. Ne nuppi nupilta poimii ne tiedot. Ja ihan sama, mitä mä ajattelin niin kuin tuohon HEPU-kokeiluunkin, on se, että miten ne tiedot sieltä tietojärjestelmistä poimitaan, koska siinä on myös semmoinen juttu, että tietojärjestelmät on, kaikki pitäisi olla rakenteistettuna niissä tietojärjestelmissä. Se tarkoittaa sitä, että siellä on tietyt palikat tietyllä paikkaa niin, että niitä ei sinne ihan vapaasti minne tahansa laiteta. Ja jos on jotakin poikkeavaa tai erikoista tehdään, esimerkiksi näitä kokeiluja ja sanotaan nyt vaikka poniratsastusta tai hierontaa, niin ei sitä nyt sosiaalihuollosta löydy mitään koodia, että teillä on poniratsastus. En ole nähnyt sellaista. Ehkä saattaa olla tulossa, mutta ei vielä tällä hetkellä. Eli se menee semmoinen data, mikä menee aina tämän standardin ulkopuolelle, niin se menee semmoiseen avotekstiin usein tai johonkin muuhun, mistä se on vaikeampi poimia. Ja se esimerkiksi meille itselle niin kuin aiheuttaa paljon haasteita, kun aina on aina ikuinen virsi. No tätä ei ole rakenteistettu. Yes. Mutta joka tapauksessa tuo kuntakysely on nyt antanut paljon hyvää tietoa meille. Kiitos kaikille vastanneille, varmaan siellä etänä enemmän niitä. Ja tehdään siitä raportti, se on tuolla julkaisukalenterissa kesäkuussa. Mä kävin katsoa, että 280 vastausta on tullut, 30 kunnan vastaukset puuttuu. Niissä on täydennettävää, saattaa olla, että joudutaan tekemään vielä vähän enemmän töitä, että katsotaan päästäänkö tuohon kesäkuuhun, koska vaihtoehtona on, että teet hyvin tilaston tai teet nopeasti tilaston. Ja mieluummin hyvin ehkä. No joka tapauksessa toi toinen juttu. Hanna ihan tuolla tosiaan CP-liitosta ja anteeksi nyt tässä kesken kysyn, mutta pelkäsin, että unohdan kysymyksen, niin tuosta kuntakyselystä vaan sitä, että kun tuossa lukee, että niin kun ne
tuottaa tietoa tästä palvelun tarpeesta niin kuin vammaispalveluissa, niin itselle tuli vaan mieleen, että mitenköhän tämä, niin kuin, mitenköhän he arvioivat tätä palvelun tarvetta. Niin kuin, okay, heillä tarjotaan tietysti palveluita tietylle määrälle ihmisiä ja on tullut hakemuksia ja näin, mutta että itsellä on vähän semmoinen käsitys välillä, että kaikki, jotka niitä palveluita tarvitsee, ei niitä saa. Niin lasketaanko sellainen palvelun tarve mukaan, jota ei ole tavallaan pystytty sitten jollain tavalla siellä vammaispalvelussa täyttämään. Itsekin näitä valituksia näihin aiheisiin liittyen teen niin kuin työssäni, niin mietin vaan, että minkälainen palvelun tarve tässä on kyseessä. Tässä kyselyssä kysytään vain myönnettyjä palveluja. Eli meillä on tasan tarkkaan tiedossa se, koska ihan sama juttu mulla toimeentulotuessa. Toimeentulotuessa on tosi paljon porukkaa ja meitä hyödyttäisi tietää, että ketkä on hakeneet ja saaneet sen kielteisen päätöksen. Ja sama myös vammaispalveluissa. Ei kerätä tietoa niistä hakeneista. Se on jatkossa kyllä mahdollista mun käsityksen mukaan, koska siinä pitää tehdä se hakemus ja siitä hakemuksesta pitää tehdä päätös. Ja se päätös pystytään aina tilastoimaan. Mutta se, että saadaanko mistä tietoa nyt vielä, ei saada. Me saadaan vaan ihan palvelujen käytöstä ja siitä, että miten esimerkiksi kuljetuspalveluja on tarjolla tietyssä kunnassa, miten henkilökohtaisen avun palvelut toteutuvat tietyissä kunnissa ja kunnat vastaavat siihen niin kuin täppäämällä kysymyksiä, että hyvin, ei niin hyvin ja ei ollenkaan hyvin. Ja sitten avokysymyksellä ne kertoo sitä, että mitä ongelmia siellä on ollut. Että tämä on niin kuin lähinnä tällaista näin, mutta se, että niin kuin ketkä jää kokonaan palvelun ulkopuolelle, niin sitä toi kuntakysely ei selvitä. Sitten toi erilliskysely henkilökohtaisesta budjetoinnista tosiaan me tehtiin tänä vuonna vähän poikkeuksellisesti, kun tilastoissa on myös semmoinen, että aika tiukasti pitää kiinni siitä, että meidän kysymykset on numeraalisia, se on ihan tilastolainen ja kaikkea tällaista, että siellä on tosi kova lainsäädäntö. Ja sitten me otetaan välillä vähän sellaisia niin kuin rationaalisia vapauksia, että ei ole mitään järkeä tuupata kuntaan monta kyselyä peräkkäin, vaan että tehdään niin kuin työtä yhteistyössä. Niin tuossa meidän vammaisten palvelujen kuntakysely osaraportin sivulla oli semmoinen erilliskysely henkilökohtaisesta budjetoinnista. Ja siihen on tullut nyt kuinka monta vastausta siihen? 221 vastausta. Joo. Ja Iiro on ollut sitä analysoimassa ja Iiro tulee varmaan kertomaan tästä seuraavaksi. Ja nämä kaikki vastaukset, kun mä kuulen myös paljon kunnista sitä ihan ymmärrettävistä syystä, että ei ole resursseja. Joissakin kunnissa saattaa olla yksi sosiaalityöntekijä, joka tekee kaikki tilastot ja kaikki työt. Niin mä ymmärrän, että ei välttämättä ole resursseja kaikkea tilastoida ja aina välillä ihmetellään, että mitä näillä tiedoilla tehdään. Kyllä niillä tehdään ja paljon. Ja se on tosi hyödyllistä, että me saadaan sitä tietoa. Eli kiitos kaikille vastauksista.